Moi kaikki, me tultiin tuonne treeneihin Milikan kanssa. Eli tos Milika. Mä laitan. Sen jälkeen sä voisit aika, kun se on pitkä matka. No ei haittaa, mä laitetaan 3 pottia, kun tää kestää 3 pottia. Mä pysäytän hetkeksi, että tää ei lopu. Tässä. Eka. Ja toka me mennään. Okei. Mä oon vieläkin väsynyt. Oh my god. Me ollaan menty tähän. Odottakaa part 2.